Ryynänen, hei! Mitäs täällä tapahtuu? Miksei näitä päästetä maihin? Se on hallituksen päätös. Nämähän on kaikki juutalaisia. Maahan ei päästetä, jos ei ole työtä ja asuinpaikkaa. Eli siis, jos olisi, niin voisivat jäädä. Tuleeko sota? Tuleeko sota? Wir wurden nach unserer Arbeitserlaubnis gefragt. Kein Leid wird eurer Familie hier widerfahren. Ja kun ei sitä Höksufriede, mitä mä oon sun. Hänkin on Itävallan juutalaisia. Te tiedätte, että tämä on juutalaisten kauppa. Abraham. Just niin. Abraham. Abraham Stiller. Heil Hitler! Heil Hitler! Onko tämä teidän mielestänne Suomi? Hyvä. Kiitoksia, herra Stiller. Olkaa vaan tarkkana, että kenen kanssa te ja teikäläiset peliheilee. Mitä te aiotte tehdä? Gunnar rätt. Det här är bara början. Das sollen alle Juden in Finnland sein? Jaa. Mitä sinä oikein lupasit niille? Ainoastaan rikolliseksi todetut lähetetään. Rikolliseksi. Ainoa rikollinen täällä on... Nog eine Frage der Zeit, bis du und Georg wieder zusammen sein.